Ai F5 painaa. No niin, täällä me pelaamme Minecraftia. Minä olen Domorot ja tuo on Odo1, joka pelaa mun veljen profiililla. Se on niin köyhä, ettei sillä ole muuta kuin Xbox, niin... Noin, mitä pitää sitä seka tehdä? Ehkä hakata puut. Mä hakkaan näitä lampaita. Mulla on jo 1/4 XPtä. Mä hakkaan puuta. Mä hakkaan sua. Mä menen tonne kauemmas. Mä hakkaan sua. Ota, ei täällä oo puita. Mitä? Täällä on puita. No onhan tuolla on iso mettä. Mä menen tonne ja sit mä tuun sun luoksesi. Joo. Tuo iso mettä ja sinä valitat, että ei täällä oo puuta. Mä kuolin. Hei oi! Mä kuolen ihan just. Hei mä löysin ravinen. Älä vajaa sitä puheenaihetta. Täällä on ravine. Missä? Täällä on. Kannattaa jo, nyt on täys yö, niin kannattaa jo ravineen lähteä. Onks meidät zombit päällä? Mä vähän pelottaa. Mun mielestä on. Kai, en mä tiedä. Oikeesti pelottaa ihan kauheesti. Oot sä metässä? Pissän housuun. Oot sä metässä? En. Mikset? Mun on nälkä täällä ja nyt mä löysin puun. Otto etsii metsästä puita. Tässä on. Missä sä oot? Mä oon täällä. Missä täällä? No mä Kato teen. kartasta. Mulla on 3 puuta. Moi. Ja mä oon sun edessä. Missä? Ei! Mitä hei? Ai tonne puuhun jäi vielä puuta. Ei tähän tulee hyvä talo. Mulla on 3 puuta. Kaikkia kinostaa ja mä teen meidän hakut. Tee mulle kirves mieluummin. Ei me tarvita kuin 1 hakku. Mulla on... Joo. Missä se on kiveä? Tässä. Joo. Mä hakkaan 6 kiveä, 9 kiveä. Muistakaa toki tilata meidän kanavamme. Se olisi kiva. Tai siis, tämä meidän kanavamme, tämä Team Sniper on perseestä tää kanava, mutta ihan sama. Mä tein se eilen, ei kun... Niin. Ai mä pistin nyt... no. Mitä sä pistit? Mä tiedän. Haluat sä hakun? Joo. Voi nauttaa. Mut tiedätkö mitä? Mitä? Mulla on jo 1 villa ja 1 hakkukin. Mistä sä oot saanut hakun? Ei kun siis niinku puuta. Tässä on hakku ja kirves ja... Mulla on 12 puuta. Ai, älä heitä mua. Noin, pitäisi ehkä hankkia vähän villaa. Mä menen hakkaa kiveä. Hei, kuvaa mua kun mä teen tän hienon jusun. Kato. Mä kiipeen vettä pitkin. Mun pitäis hankkia Optifine. Kuolen. Kiipee. Ja sit mä niinku teen täältä yhden jutun, jonka sä kohta näet. Ihan just. Mä teen tänne talon. Mäkin tuu. Tää ei oikein onnistu tää mun tavara. Ei rakennetaan tähän, tässä on just tämmönen sopiva luola. Ei! Tule tähän Nero, tässä on hyvä talonpaikka. Mä en kuollutkaan. Tule tähän. Tässä on hyvä talonpaikka. Mä teen oman huoneen itselleni. Miksi aina oma huone? Okei, en mä sitten. Tää on liian pieni. Mulle ei kuulu Minecraftin äänet ollenkaan, harmi. Älä hakkaa sit pois. Ei mullukaan. Mä hakkasin jo. Älä hakkaa. Tää näyttää rumaltaa. Kaikki tommonen, me tehdään tää kokonaan tästä kivestä. Mun kivi... Mun huone on tossa ikkunalla. Niin. Käykö? Ei. Miksei? Onneksi tää ei muuten kuvaa mun tekemisiä. Niin, onneksi. Se on mulla kuolen ihan just kun sä lyöt mun. Mä hakeen ruokaa. Kuolet sä voi. No ihan just. Hyvä homma. Onks täällä missään hiiltä? Mä menen hakkaamaan ihan just. Mä teen itselleni kaivoksen. Mä löysin just nyt kauheasti hiiltä. Tosiaanko? No oikeesti. Mäkin löysin kaivoksen. Mä menen ihan eri kaivokseen kuin sä. Mä enkään meekään kaivokseen kun mä hakkaan ihan tästä. Se tunne kun sinä etsit metsästä puita. Hei, siellä on hiiltä. Tuu, anna mullekin.
I coming for you. Eiku siis to you. Oota. Älä hakkaa kaikkea. Mäkin haluan expaa. Okei. Tuutpa kiinni. Okei. Mun expat! Ei Mulla onkin tuolla... 17 hiiltä. Ei tossa on kleitä. Mä hakkaan. Mä kiinnostaa, koska mä menen hakkaa puuta. Enderman. Mä rupes pelottamaan. Yes. Ai mä kiipeen ylös, mutta mä en osaa. Täältä tulee mulle kleitä. Jeitä. Ei, tuolla on creeperi. Onko? Oikeesti, kun et me. Woohoo! Et me riehuma. Creeper! Jatketaan taloa. No siinä on creeper siinä talon vieressä. Jep. Jep. Ei ku ep. Hei mä tiedän minne mä teen mun huoneen. Sä saat tehdä ihan omassa huoneessa. Mä teen ihan omani. Fuck you, creeper. Fuck you! Ai mäkin kuolin. Oikeesti. Voi helvetti. Ei jumala. Tää alkoi hyvin tämä peli. Mennään jonkin toiseen maailmaan, käykö? Okei, pistä vähän ajaksi pois tää nyt tää peli. Ei kun mä selitän näillä kaikki juttuja joo. Joo. Tää pistit mustaksi. Mä selitän. Joo, moi. Tämä teen.